Sori, atomin rotta testi. Viis. Nyt mittari punaiselle saa. Tää pikku tarkka säätöjen maa. Meneis oikeesti missään kukaan. 100-prosenttisesti kirjan mukaan. Mä hippa tätä lakii. Mua rokotetaan jatkuvasti menneisyyden takia. Alureidisti paluu kääriin. Brändit on kuulemma väärin. Ristikkoa karanteeniin. Ne väläyttää vaikka vietänyt leidi. Tavoitteena vapaus. Onks musta tehty joku ennakkotapaus? Ja taas